Vihreät sai autoilevan ja lihaa syövän puheenjohtajan Sanna Marinin viisikosta tehtiin fanitusdokumentti hallituskin on kohta kasassa. Näistäkin aiheista puhutaan tänään ja Timo Heinonen kokouksen kansanedustaja paikalla, Antonia Bari Maikkarin uutisista politiikan toimittaja paikalla ja Juha Ristämäki Iltalehden politiikan ja talouden esimies. Tervetuloa. Kiitos. Kiitoksia paljon. Aloitetaan hei näistä vihreistä. Antunia, sä olit siellä, siellä tota Seinäjoella, kun uusi puheenjohtaja valittiin, niin mikäs meininki siellä oli? Kova meininki. Siellähän on aina aika kova biletys vihreillä, eli tanssimista ja tällaista, mutta yllätyn kyllä siitä, että oli kova usko tulevaisuuteen selkeästi ja ei tuntunut siltä, että puolue on menettänyt seitsemän paikkaa. Aika kova isku, niin nyt oli semmoista, että eteenpäin katsomista ja sitten vielä kun Pekka Haavisto lähtee pressakisoihin, niin sehän oli semmoinen iso Iso juttu siellä. Siellä oli hyvät bileet, eikö ne hyviä bileitä haluaa vastaisuudessakin järjestää? Timo, tuota, minkälaisen puheenjohtajan nyt vihreät saa? Lihaa syövä ja autoileva ja oikeistolainen. Niin, varmaan mielenkiintoista seuraa. Ja, ja tota, tietysti kyllä mä vähän niin kuin kokoomuslaisena myös mietin sitä, että pystyykö Sofia Virta tuomaan niin kuin sellaista virtaa vihreisiin, että et, et heidän niin houkuttelevuus kaupungeissa Helsingissä, Tampereella nousisi takaisin sinne, mitä se oli Touko Aallon ja, ja, ja Ville Niinistön aikana. Pelkäätkö, että se vie, vie kokoomukselta? No en mä pelkän, mutta se on mahdollista, että, että nyt ne kävi kokeilemassa edellisen puheenjohtajan aikana, että mitä siellä vasemmalla on, niin ei se ollut kuin Sanna Marin. Äänestäjät meni sinne ja, ja tota, kannatus putosi 7-8 prosenttiin, kun se oli Touko alo huippulukemissa. 18. taisi käydä parhaillaan 17-18 paikkeilla. Ja puhuttiin, Lokka. puhuttiin jo lukoministeristä ja valtiovarainministeristä. Ville Niinistö taisi jo nähdä itsensä pääministerinäkin, niin, niin tota, kannattaa seurata. Mä luulen, Sofia on viksu, osaava ja, ja tota, esiintymistaitoinen poliitikko. Mm -hmm. Tulee olemaan ihan varmasti mielenkiintoinen alku. Hänhän oli myös aika yllätys nimi, että Sa Saara Hyrkköä, tätä toista ehdokasta pidettiin pitkään sit koska hän on tietysti myös vihreille tunnetumpi nimi, niin tuota, mutta Sofia Virta voitti aika, aika reippaasti, niin selitäpä Ristamäki. No varmaan vihreät halusivat sitten muutoksen, siis sillä tavalla muutokset, että, että Hyrkkö ehkä koettiin enemmän semmoisen niin puolueeliitin, se on nyt vähän Vähän niin kuin hassu että onko vihreissä nyt semmoista enää pyhää perhettä, niin kuin niillä ennen oli, mutta tota, ehkä koettiin ehkä enemmän vähän niin kuin semmosen, sen vanhan jatkumon, jatkumon niin kuin jatkeena, ja Sofia Virta ehkä edusti semmoista uutta mm. ja jollakin tavalla fressiä ilmettä, ja, ja hän on myös tyydytään aika räväkkä, että, että tota, niin, niin varmaan haluttiin nyt sitten kokeilla erilaista. Mutta mitä Je oli syy, että Atte Harjan ei lähtenyt tähän kerran? Kyllähän Atte olisi tuonut ehkä vähän samanlaista entisenä kokoomuksen opiskelijaliikkeen no, a, liikkeen, tuota, niin. miehenä. Itse, niin. Itsehän Atte sanoi, että koki, että ei ole aikaa tähän, tai että hän ei koe niin. olevansa niin. valmis tähän. Mutta tuosta Sofia Virrasta, niin tosiaan, niin kuin puhuttiin jo aikaisemmin tällä viikolla, hmm. niin kyselyissähän kävi ilmi, me MTV-uutiset teki kyselyn, mistä kävi ilmi uh -huh. puolue tai piirihallituksille, että Sofia Virtaa saiko yli puolet kannatuksesta ja hyrkkö 25. Silloin mä heräsin siihen, että ahaa, hänestä oikeasti niin kuin haastamaan hyrkköä. Ja kyllähän siinä oli 800 ääntä eroa niiden välillä, että aika kova kyllä voitto. Ja Virtahan itse nyt paalutti itseään, pääministeriksi, että kymmenen vuoden no päästä ne. on vihreä pääministeri, että silloin se Ville Niinistön viesti jatkuu ja sama, että koulutukseen panostetaan ja pitää olla enemmän yleispuolue, ja, ja varmaan, siinä ja, näki jatkuvuus Ja, ja varmaan, varmaan tämä, mihin, mihin tota, tämä niin kuin isomman muutoksen, niin näkyhän se siinä, että Iri Suomela myös sieltä no. pudotettiin pois, no. eli, sinä, eli, eli, eli tavallaan niin kuin vaihdettiin laajasti ja. sitä koko repertuaaria. nyt oli katsottu se, mitä siellä vihervasemmistossa on, ja nyt ehkä katsotaan sitten vähän tätä takaisin sinne Ville Niinistö ja siihen suuntaan, niin, niin mä luulen, että tästä voi tulla ihan mielenkiintoista. Mikä se Iiris Suomelan kohtalo nyt sitten selittää, että kun hän tosiaan putosi eduskunnasta ja hän haki nyt puolueen valtuuston puheenjohtajan paikkaa, mutta ei saanut sitäkään. Varapuheenjohtajaksi. Varapuheenjohtajaksi mm -hmm. joutui, joutu, mikä no. on, niin kuin, ei ole oikeastaan niin kauhean merkittävä pesti, mutta tota, kuitenkin hän oli äh, puheenjohtaja puheenjohtajasijainen vielä – Niin, se on aika jännä. Mä luulen, että vaalikauden alussa hän oli aika kärkäs, siis otti voimakkaasti kantaa eri asioihin, niin ehkä tämä kun Sofia Virtakin puhuu siitä, että kuva vihreistä on se, että sanelevat mitä muut saavat tehdä, että ei saa syödä lihaa, ei saa ajaa autolla ja hän haluaa päästä tästä eroon, että ei voi olla tämmöinen puolue, joka niin, tulee, kyllä. koputtaa on, kaikki kyllä. Ovulle, niin, oville, niin mä luulen, että tämä voi olla se syy, vaikka Suomellakin, mun mielestä, muuttui paljon pehmeämmäksi, just kun oli puheenjohtaja sijaisena ja näin. Sehän muuttui se Ei. retoriikka, mun ja mielestä. Et se varmaan se, kun, kun ehkä he osittain maalasi itsensä niin, identiteettipoliittisesti nurkkaan, että ehkä nyt hautaa vähän pois sieltä. En mä tarkoita sitä, että etteivätkö edelleen varmaan ajaisi niitä samoja asioita, mutta ei ehkä niin päälle liimatusti, mitä esimerkiksi Iiris Suomala edusti. Ja varmaan just se yleispuolueenmaisuus on nyt se asia, mitä he haluavat niinku tuoda esiin. Mutta se on sitten kiinnostavaa, että ehkä ne on vähän niin ke keskusta siinä mielessä vihreät, että he varmaan niinku yrittävät nyt asemoida itsensä, että he voivat itse asiassa mennä sekä porvari että porvari- että demarijohtoiseen koaliittioon tulevaisuudessa. Että nythän he vetivät aika vasemmalle totta kai. hän heidän äänestäjäkunnastahan sanotaan, että se olisi aika vasemmistolaista, mutta mä oikein siihen kyllä usko. Että aikaisemmin silloin Ville Niinistön aikana ja muuta, niin kyllähän se oli kuitenkin ehkä semmoinen kaupunkien niin kuin enemmän semmoista, ei nyt mitään kovia porvareita, mutta siis porvaristoa, aika ja, monet äänestivät hei, viireitä. yliopistoissa sitä semmoista opiskelevaa väkeä, niin kuin ketkä opiskeli siis tämmöistä niin kuin, sanotaan, että, että niitä tuli paljon meille takaisin nyt. Kyllä. Mm -hmm. Kerran mulle tuli myös palautetta siitä, että, ja mä, mä tiedän nuoria aikuisia, jotka aiemmin olivat äänestäneet Ville Niinistön aikaa vihreitä, kyllä. ja eivät äänestäneet Marja Ohisalon vihreitä. Kyllä. Ja se, Sofia, Sofia Virta niin. voi tässä olla sellainen, että, että kyllä tässä kannattaa kokoomuksenkin olla valkoista. Teidän pitää nimenomaan olla varuillaan, koska siinä meidän kyselyssä oli nimenomaan, että koettiin, että kokoomuksesta voidaan hakea takaisin näitä äänestäjiä. Ja, että, että mä luulen, jos haluaa varmusten? olla niin, kuin se, niin ison, ison kansanosan puolue, niin se ei voi olla mikään kansalaisjärjestö. Juuri kansalaisjärjestö näin. voi olla kärkäs ja yhden tai yhden, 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 kahden asian ajaja, mutta puolue ei voi olla, jos haluaa olla vähän isompi. Onko, Eli... tässä, onko tässä Sofia Virrasta tämmöistä niin kuin Sanna Marenmaista hehkua, että voiko hänestä tulla samanlainen ilmiö tuonne nurkkaanko, minkä Sanna Marin nyt sitten jättää? No puolue on mm. aika paljon pienempi kyllä, että ainakaan siinä mielessä, mutta mm. miksei muuten voi vähän tietysti Sana valovoimainen. Vaumisia. Kyllä. Hyvä tai... esiintymään, mm -hmm. hyvä puhumaan ja, ja, myös hänellä on aika vahva asiantuntemus ja osaaminen. Mä uskon, että siinä on niin kuin, en mä tiedä, onko se Sanna Marinlaisuutta, mutta, mutta se voi olla, olla sellaista, joka valottaa. Ihmisiä. Asiantuntemus. Mm. No ei välttämättä. Itsehän hän ei halunnut kutsua itseään vihreäksi Sanna Mariniksi tietenkään millään lailla. totesi vaan, että me ollaan eri puolueista. Ei voi varata. hän on Sofia Virta. Hmm. Hei, puhutaan presidentinvaalispekulaatioista. Ne on nimittäin nyt ovella. Eilen iltasanomat julkaisi tutkimuksessa jossa katsottiin, että miten mahdolliset ehdokkaat pärjäisivät Pekka Haaviston kanssa, joka on nyt ilmoittautunut, että hän haluaa saa mukaan. Ja Pekka Haavistohan oli siellä vihreiden, vihreiden tai ei, ei lähde vihreiden listalta, vaan lähtee, lähtee tuota, oman yhdistyksensä kautta. Niin hän oli ihan ylivoimainen kakkoskerroksella ihan kaikkia vastaan. Et sillä oli Olli Rehn ja, ja Mika Aaltola, jotka oli niinkö lähimpänä, mutta että Pekka Haavisto olisi voittanut kaikki suvereenisti. Niin onko tämä nyt Juha taputeltu? No en mä onko taputeltu varmaan tuolla Timon puolella sohvaa ja porvaripuolella toivotaan, että, että, kuitenkin sitten jos Alexander Stuppää siis toiselle kierrokselle, että hän niukasti voittaisi Pekka Haaviston, että, että varmaan ajatellaan, että kuitenkin tämä ää, Tietty osa kansaa ei ole edelleenkään valmis äänestämään tota niin, niin, seksuaalista vähemmistöä edustavaa, edustavaa presidenttiehdokasta ja muita asioita, jotka liittyvät Pekka Haavistoon. Että varmaan sen varaan lasketaan, että, että tietysti jos, jos, näillä luvulla suurin piirtein mennään, niin sitten kamppaillaan siitä, että kumpi, kumpi herroista Olli Rehn tai Alexander Stubb pääsee toiselle kierrokselle ja sitten katsotaan, että, että, että voiko jompikumpi heistä voittaa. Onko se Haarista? nyt sanottu, että se Alexander Stupp on kokoomuksen ehdokas, koska sieltä no, ei no ole no mitään no. teille minkäänlaista keskustelua aiheesta no niin, käyty. Siellä on Alexander Stuppia heitelty, mutta on myös Elina Valtosta heitelty, Antti Häkkäsen nimi on siellä kanssa. Mutta, mutta kokoomus on ihan hiljaa. No joo, me ollaan nyt säätytalolla tehty tähän maahan eka hallitusta ja Petteri Orposta pääministeriä toivottavasti se nyt tässä ihan, ihan hetken päästä on, on niin maalissa ja, ja, sen jälkeen päästään sitten hoitamaan tätä, tätä tilannetta eteenpäin. Mä ehkä nostaisin näistä nimistä itse vahvimpana esille Antti Häkkäsen. Antti nimi tulee tuolla kentällä kyllä vahvasti esille ja, ja, ja tota, katsotaan, mitä ministerin tehtävä Antti Häkkänen lähtee hoitamaan ja, ja, miten siitä sitten eteenpäin mennään. Elina Valtonen olisi myös varmasti henkilö, joka, joka voisi saavuttaa myös sellaista, sellaista kansansuosioa ja onhan niitä. Miksei Stubbi uppo? No varmasti osaan uppo. Mutta ei sinun. Miksi ei? No varmaan toinen Sano, tykkää. <laughs> no mä, mä, nyt sanoin, että, että tietysti kun pitää valita niin kuin parasta, niin mä ajattelin itse näin, että, että mä näkisin Antti Häkkäsen siinä niin kuin parhaana meillä Ee, mutta kuka sitten se lopulta on, niin, niin sitten lähdetään tekemään töitä. Eikö se ole vähän vaarallista, että kun kokoomuksen nämä spekulaatiot on jäänyt näin myöhäiseen, että te olette vähän nyt niin takamatkalla ja sitten kuka tahansa siihen tuleekin, niin sitten siitä puhutaan, että no, tämä on tämmöinen jämäehdokas. No aina voi tietysti niinkin miettiä, ja itse miettiä, että onko tämä nyt taputeltu, ja mä en usko, että tämä on taputeltu. Kerran nythän siellä ei ollut kuin kaksi ehdokasta, ketkä on nimetty, eli, eli Pekka Haavisto ja, ja arkimo ei näkynyt näissä kallupeissa lainkaan ja, ja tota, Haavisto ainoana nimettynä. Sitten Kyllä uskon, että se tulee tasottuun siinä, kun puolueet nimeää omat ehdokkaansa sinne. Se ja, ja tota, olemme nähneet, mitä tapahtui Elisa Petreenin suurelle kansansuosiolle, mitä tapahtui Riitta Uosukaisen suurelle kansansuosiolle presidentinvaaleihin tultaessa. Ja mä luulen niin, että tämän kallupin ykkönen ei ole kuitenkaan näiden vaalien voittaja. Mutta onhan Pekka Haavistolla aikamoinen etumatka tässä, kun koko kesä voi jo käydä semmoista mukavaa kesäkampanjaa ja muut sitten saa siinä Sii Menee mukavasti ja... maitohapoilla. <laughs> niin. järjestättekö te nyt sitten jonkun puheenjohtaja kertoa, jos on Häkkänen ja Valtoni ja Stuppi, vai miten se nyt sitten... No tapahtuu? Ben on, e e e tätä. jo, hän on esittänyt, että meillä pitäisi olla jäsen niin kuin vaali, niin jäsenäänestys siitä, siitä. En tiedä, en tiedä mitä, mitä puolueen puheenjohtaja Orpo on tässä miettinyt, mutta kyllä mä uskon, että tässä ihan, ihan lähiaikoina tämän asian kanssa tulee. Niin millo, milloin tota tehdään päätös? No meillä on syksyllä ylimääräinen puoluekokous ja, ja tota, silloin, silloin, siitä tehdään sitten lopullinen päätös, mutta uskon, että tässä nopeamminkin lähtee sitten palaset loksahteleen, kun, kun tota, hallitus maahan saada. Mutta oletteko te nyt vähän liian myöhässä jo? Ei olla myöhässä. Ole. Ei olla no Niin. tapaan kokoomus luottaa siihen, että kun he tule, heistä tulee nyt pääministeripuolue, että se, se auto kantaa vielä sinne presidentinvaaleihin. Mutta saa nyt nähdä, että kun nämä... Auto. Mika, Mika Aaltoa, La. niin, tuota, niin, tuota, niin, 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 että saa nyt nähdä, että miten tämä poliittinen tilanne sitten syksyllä, miten se menee, että onko Hakaniemen tori täynnä soppatykkejä kuin työttömiä hmm. ja Työnhakijoita kuritetaan, että miten se sitten kääntyy niin kuin isossa Tämä kuvassa. Aalto, Aaltola tässä tuli mainenneeksi, niin voisiko Mika Aaltolasta tulla esimerkiksi kokoomuksen presidenttiehdokas? No hän ei ole kokoomuksen jäsen mun ymmärtääkseni, että et en osaa sitä sanoa. jos Itse veikkaan, jos Mika Aaltola lähtee vaaleihin, niin hän lähtee kansanliikkeen ehdokkaana. Ja tulee varmasti keräämään ääniä keskusta oikeistolaisista puolueista, varmasti kaikista ja uskoisin, että tulee puhuttelemaan myös, myös tiettyä, tiettyä, joukkoa myös niin kuin kentän vasemmaltakin laidalta ja tulee olemaan varmaan mielenkiintoinen ehdokas niin kuin näissä, näissä, tilanteissa, jos hän lopulta päättää lähteä. Mä en usko, että hän kokoomuksen ehdokkaaksi tulisi. Eiköhän hän ainakin havittelee sinne. Mä oon katsonut hänen facebook sivuja Hän tuota, Iltalehden Päätoimittaja Perttu Kauppisen pääkirjoitusta siteras ja nosti sieltä tämmöisen kohdan, kohdan esille, että todellinen muutos ja poliittisten mannerlaattojen murros edellyttäisi sitä, että vaalien ilmiöksi nousisi joku ilman nykyisten poliittisten puolueiden taustavoimia tai tukea. Eli tässähän hän puhuu tietysti itsestään. Niin. Kenestäpä muusta? Kenestäpä muusta? Onko puhunut niin. paljon muista? Ikä? Niin, en tiedä. En mä tiedä. Mä, mä sinänsä, siis kaik sinänsä mä, mä niin kuin Mika Autolan äh, tutkija kykyjä sinänsä. Arvostelen, mutta hieman mä vieroksun sitä, että ihan, ihan näin puhtaasti politiikan ulkopuolella tulisi mm. meille vahva presidenttiehdokas. Ja jo senkin takia, että, että kyllä presidenttiehdokkaan ehkä on kuitenkin hyvä tuntea aika läpikotaisin valtiokoneisto ja ylipäätään miten politiikassa toimitaan. Että ehkä semmoinen no. vähemmän politi politiikan maailmassa marinoitunut ihminen voisi olla parempi. Onhan joitakin ollut, olihan Martti Ahtisaari, Ahtisaari, mutta, Ahtisaari mutta Martti Ahtisaari mm. oli, hän oli kuitenkin pitkäaikainen valtiosihteeri ja muuta. Että eihän hän nyt tullut niin kuin mistään pystymetsästä, vaan kyllä hän kyllä tiesi, tiesi niin kuin tunsi sen maailman. Ehkä missä tämän tyyppisenä nimenä on, on Yhdysvaltain suuntaan katsottu myös suurlähettiläs kysymyksiä, että sieltä voisi tietysti Hautala, Hautalan nimi, nimi on jonkun verran ollut ainakin. Mutta olisikohan mahdollisuuksia A, sitten? On vielä niin, Hänellähän on CV kunnossa, kyllä. Kyllä, osaaminen ja moni muukin. Ei edes kokoomuksen rahat riitä tekemään äänestä presidenttiä, pitäisi niin paljon mainostaa. <laughs> Tät... Mutta muutenhan on just nämä valitsijamiesyhdistykset. Kyllä oli Reenin taaksekin varmasti tämä Te tehdään Ai, sillä lailla, että mm. tota, miten, mutta kokoomus nostaa sitten jonkun oman ehdokkaan. Ja... Voisiko Sinun kokoomuksella muuten... olla Jenni Haukia? Nyt tämmöinen, <coughs> tätä on spekuloitu. <tos> <tos> niin. Muun muassa niin. <coughs> Iltalehti politiikka-podcastissa että, että, voisiko Jenni Haukiasta tulla, kun Sa Sauli niistä niin kovin suosittu. Mä luulen, että ei vielä vaaleissa, mutta ehkä tulevaisuudessa. Tulevaisuuden vaaleissa. Nyt tietysti on profiloiduttu kovasti näillä perhearvoilla nämä joko niin ehdolla olevat jo nyt tai sitten mahdolliset ehdokkaat. Pekka Haavisto kaivo Antonio Florensi jälleen sieltä jostain naftaliinista ja poseraa Anna-lehden kannessa. Ja Jussi Halla-aho taas päästi Seiska-lehden Hilma-tyttärensä ylioppilasjuhliin, jossa poseraa sitten vaimonsa ja tyttärensä kanssa. Ja Mika Aaltola puolestaan ottaa itsestään kuvia, jossa hän on sitten käsi kädessä kävelee milloin vuoden ikäisen poikansa kanssa tai polvistuu kirkon edessä kosimaan vaimoa ja kirjoittaa, että sanoit kyllä, kyllä kosintaan niin ja sen jälkeen on ollut helpompi hengittää. Niin, miltä tämmöinen viestintä tuntuu? Se tuntuu kovin tutulta, että joskus, tämähän on hyvin tuttua erillisistä presidentin, aika monistakin presidentin vaaleista, että presidentti, tulevat presidenttiehdokkaat ryhtyvät hakemaan semmoista niin kuin pehmeätä perhearvoihin ja tämmöisiin sopivaa, sopivaa, julkisuutta sitten usein tietysti naisten tehtien kautta, eikä siinä sinänsä mitään vikaa ole, mutta niin se yleensä käy. Et joskus aikana muistan, että Paavo Lipponen istui sohvalla koira sylissään, niin siitä pystyi sellainen puudeli sylissään, niin siitä pystyi helposti päättelemään, että aha, Lipponen on lähdössä presidenttiehdokkaaksi. Että kyllähän ne usein viestii sitä, että kun ihmiset ryhtyvät antamaan semmoisia haastatteluja, joita he ehkä eivät muuten kovin mielellään antaisi, niin siinä tietynlainen niin trendi on havaittu. Se on vaan niin kauhean kiusallista. Mä ymmärrän, miksi sitä tehdään, koska suureen yleisö se kolahtaa, mutta mä jotenkin on vähän jotenkin kau, kauhuissaan katselen. No viime viikollahan keskiviikkona tuli tämä Anna Julki kannessa. Pekka Haavisto ja Antonio Flores, niin sitten hän tiesi, että milloin se ilmo... Että mä ajattelin, että ehkä se on viikonloppuna, mutta oli heti seuraavana päivänä se tiedotustilaisuus. Nyt se Kyllä oli se aina merkki siitä, että nyt se lähtee. Mitä ajattelee Timo? No tietysti sosiaalista mediaa varmaan voi tehdä monella tavalla ja voi olla, että osa on sitä että mäkin, mä teen sitä väärin tai huonosti tai muuta. Mutta välillä se voi olla vaivannuttavaa öö, osaa, kun katsoo, mutta, mutta ei tässä maailmassa liikaa rakkautta ole. Ja annetaan sille rakkaudellekin tilaa. <täntö> niin. Kokoomuslaiset eivät ole vielä kyllä esiintyneet siinä mielessä. On, pitää kyllä paikkansa Aleksanteri ja ja Antti Häkkänen. Tai ei, ole kukaan. Tämän tämän Antti Häkkänen on siellä säätytalon ylhäällä ja Agi ja, ja, ja Blumberg on kameran kanssa alhaalla. <coughs> <coughs> ei, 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 <coughs> <coughs> ei ole, ei ole <coughs> kaikki kuvissa. Niin. Tässä on tehty töitä. Niin. Hei, tota, ennen kuin mennään tuohon säätytaloon, puhutaan siitä nyt tietysti vielä, mutta tota, puhutaan ensin tästä valittu viisikko HB on dokkarista Sanna Marinin hallituksesta, joka kaikki olette ilmeisesti minun pyynnöstäni, käskystäni äh, katsoneet ja itsekin sen sitten eilen katsoin. ja tuota, No, mi mi mitä arvioita? Sitä on sekä kehuttu että kritisoitu. No se on tehty niinku isolle yleisölle, ei se ole tehty niinku suomalaisille tai meille niinku kertomaan Suomen sisäpolitiikasta tai mitään, se on muille markkinoille kohdistettu kyllä selkeästi mun mielestä. No, lähinnä tuli mieleen moniakin asioita, mutta et se että siinä oikein on niinku laksoika kukkula koko, koko ohjelmassa. Että siinä on joitakin semmoisia itseeni kiinnosti, tuli jotakin ihan hyviä käänteitä, esimerkiksi se, kun mentiin siihen hallituksen sisäisiin riitoihin. Mä ymmärrän, että sekään ei ole mikään kansainvälistä yleisöä, niin hirveästi kiinnostava, mutta joku, joku asia siinä, niin kuin, siis mua häiritsi siinä tavallaan se päälle liimattu naiseuden korostaminen, joka tuli joka käänteessä niin kuin, niin kuin alleviivatusti esille. Ja ehkä se on kuitenkin, että se, niin kuin meillä se nyt on suhteellisen tavallista. Jos esimerkiksi katsoo, mitä nyt on hallitusneuvotteluissa, niin jos tämä hallituspohja, tekee hallituksen niin kuin se tekee, niin yksi mies vaivoin Petteri Orpo ponnistaa sinne puheenjohtajan joukkoon, ettei tämä nyt kovin tavata, tavatontaa meillä, että edelleen meillä on enemmän naisia hallituksen puheenjohtajistossa kuin ja oli viime tälläkin kaudella. Että Jotenkin se tuntuu niin, kuin niin se tuntui vaan niin, niin, kuin, niin, kauhean päälle liimatuuta. Ja sitten kun sitä korostettiin vielä sitä, että kun siinä on lapsia sitten joka, joka, käänteessä, niin tavallaan korostettiin sitä, että katsokaa nyt, nämä ovat naisia. Ymmärrättehän te nyt varmasti, <coughs> että nämä ovat naisia, jotka nyt ovat tässä ministereinä. Ja, ja se oli niin, se oli pitkä sen, ja Spice se oli, Girlsia niin, on. Se ja... Se oli niin kuin suhteellisen vaivaannuttavaa. Joo. Se oli kyllä suurelle yleisölle nimenomaan tämä puoli, koska sen takiahan tästä hallituksesta tuli niin suosittua, koska maailmalla, että naisia ja nuoria naisia. Siksi niin se dokumentti on tehty ylipäätänsä. Varmaan, Mitä sanottiin? No joo, mä en katsonut dokumentti, että mä katoin, ei, totta no, eikun, mä katoin, katoin niinku tämmöisen fanivideon. Niin. Äh, palvonta, ah, palvonta, jaa, palvonta jaa. Funny Mun <laughs> mielestä se oli sellainen täysin kritiiketön. Mua ei haittaa mitään se, jos Suomessa syntyy maailmalla ja viedään sitä kuvaa, että meillä jokaisesta voi tulla mitä tahansa ja, ja meillä on hyvä koulutusjärjestelmä ja meillä pidetään huolta kaikista ja, ja, ja näin. Se ei mua haittaa yhtään. Mm. Mutta olihan tämä, niinku, niinku, ei, ei voi dokumentiksi sanoa, mun mielestä mm. oli niinku ilman kritiikkiä tehty palvontavideo. Mm. Että tuli semmoinen olo, että, että ohjaaja, toimittaja Mia Halme todennäköisesti odottaa Sanna Marinin toista tulemista. Ja, sit, ja tavallaan, koska ja ehkä se just, mitä, mihin Timo viittasi, tavallaan kun se on kuitenkin dokumenttina ikään kuin myydään, niin tietysti siitä tulee vähän sen kuva, että dokumenteissa yleensä pyritään niin kuin jonkinlaiseen Tasapainoon, tässä hän ei pyritty, koska tässä vaan niin esitettiin ne asiat nimenomaan siinä samassa muotissa niin alusta loppuun. Mm. Ja sitten väh vähän häiritsee semmoiset, niin että siinä oli Emma Karikin tietyssä roolissa, niin hän kertoo siellä jotain, että, että meillä oli. Niin ku... vi vi viime, ka viime kaudella meillä oli niin niin aborttiasiat esillä, ja sitten hän kertoo, kertoi, tota, mitä muuta hän kertoi. muun muassa sitä, että miten mitenkä niinku naisten ja lasten asema on vaikeutettu, kun ne Sipilän hallituksessa rajattiin niinku päivähoito-oikeutta. Mm -hmm. niin mua niinku jäi hieman häiritseen ne, koska ne ei pidä paikkaansa niinku sinällään. Ja sitten se, että jos, jos meillä on niinku työllisyyskeinoina käytetään esimerkiksi sitä, mitä käytettiin Sipilän hallituksen aikana, että päivähoito-oikeutta rajattaisiin, jotta saataisiin enemmän ihmisiä työmarkkinoille, niin ne kaikki käännetään ikään kuin siihen samaan muottiin, että nämä on kaikki vain niin kuin misogyniaa ja niin kuin hyökkäyksiä naisia ja lapsia kohtaan. Että sen takia se musta se olisi kaivannut hieman niin kuin tasapainottamista. Mm. Joo, mä, mä, jäin itse, myös luin sellaisen STT-uutisen, tästä toimittaja ohjaaja Halmeesta ja ainakin Helsingin Sanomat oli sen julkaissut ja, ja siinä hän nyt oli kovin huolissaan e, tulevan pääministeri Orpon hallituksen e, politiikasta ja, ja, nosti esille no me e, opin, hän, hän, nosti esille opintotuen, asumislisän ja, ja, jonkun muun. Ja hän antoi ymmärtää, että nyt on syntymässä Suomen sellainen hallitus, että tämän hallituksen jälkeen ei enää kaikista voikaan mm. tulla e, hän sanoi siinä, että sen jälkeen johtajan lapsista tulee johtajia ja ministerin lapsista ministereitä. Niin mun mielestä se on niin kuin täysin historiatonta, mm. että jos hän niin kuin tällaisen toteamuksen tuo, kerran jos me katsotaan minkälainen meidän maa on ollut 60-luvulla, 50-luvulla lapsuuttaan, nuoruuttaan eläneille, 70-luvulla eläneille, niin, niin, sieltä on noussut kuitenkin ensimmäinen nainen presidentiksi ja muuta. Et vähän niin kun tuli sellainen tunne, että, että, nyt toimittaja Halme näkee, että pääministeri Orpo hallitus veistä niin kun toista sataa vuotta taaksepäin. Onko hän siis toimittajataustainen tämä? No ilmi? eikö hän ollut tässä toimittaja, oliko hän nyt sitten ohjaaja, ohjaaja Vaikka, toimittaja? Niin. Ja, sitä se, ja tavallaan Yhti se, että, että, kun nyt päästiin näihin yksityiskohtiin myös, että minua on hieman häiritsi siinä se, tavallaan se, sitten kun luotiin semmoinen kuva ministereille, he ovat kuitenkin kaikki Herran tähden ministereitä, ketkä siinä oli, niin, niin se, että jotenkin se myös heidän taustastaan, että miten he ovat nousseet tuosta vaikeasta taustasta, okei, oli isän kuolemaa, oli avioeroa, ja sitten Sanna Marjota, hän on, hän on luonut myös semmoisen kuvan esimerkiksi omasta taustasta, hän sanoi siinäkin, että hän ei ollut kovin varakkaista, niin oloista. No ei ollutkaan, mutta Herran Jumala, hän on Pirkkalasta keskiluokkaisesta omakotilähiöstä kotosi. Että minkälaista niin kuin ketosta hän nyt oikein on lähtenyt niin kuin nousemaan tähän niin kuin Suomen pääministeriksi. Että mua hieman häiritsee myös se, se hieman se semmoinen niin kuin, Luodaan semmoista kuvaa, joka ei tarkasti ottaen pidä paikkaansa tässä hyvinvointiyhteiskunnassa. Ei kukaan heistä ole kuitenkaan mistään katuojasta lähtenyt. Ja kyllä, hän... Ei kukaan Suomessa ole niin. katuojasta. Ei. Ja olihan se vähän semmoinen pintaraapasu. että mm. vähän niin kuin uutisotsikoita lähennä, että ei menty syvemmälle. Ja sitten siitä tuli, mulle tuli ainakin sellainen olo, että, että, että kun tämä tekijä niin näytti selkeästi fanittavan Sanna Marinia ja, ja, ja myös muita näitä, näitä viisikohenkilöitä, Ehkä Katri Kulmunia vähän vähempi, että Katri Kulmuni oli sit vähän semmoisena huonompana siinä Siinä tuotu jo esille. Mutta sitten mä jäin itse miettimään, että et kun hän antoi sellaisen kuvan, että Sanna Marin ratkaisi koronan, missä oli Krista Kiuru? Mä oon ymmärtänyt, että Krista mä Kiuru Krista oli yhdessä, kulahti, kulahti, yhdessä, yhdessä kuvassa <laughs> ja, ja sitten aika kun sitten sit tuli aika mahtipontiset tota, pommituskuvat Ukrainasta. Mä jäin miettimään, että et Zelenski, Marin näytti hoitavan sitäkin. Aika niin kuin, eli annettiin, annettiin hyvin, annettiin hyvin tämmöinen, niin että yksinainen on ratkonut nämä kaikki ja se näkyy Ja sitten yksi tähän, että ketkä siitä dokumenttina puhuu, niin, niin varmasti katsoin eduskunnan tuota nauhalta, miten meni, kun eduskunta äänesti Natosta. Ja sen jälkeen puhemies kertoi tuloksen, niin tässä dokumentissa leikataan kuvaa, missä kansanedustajat alkavat taputtaa ja väki menee halaamaan Sanna Marinia. Tähän ei ole totta. Ei näin tapahtunut. Ei eduskunta taputtanut sen äänestyksen jälkeen, eikä siellä syntynyt. Eli siinä oli leikattu ihan aha, jostain muusta aha. tapahtumasta kuvia. Eikä, eikä myöskään siinä kiinnitti huomiota myös siinä nato että, että kun me kaikki tiedetään, kuinka niinku yksimielisiä kansa ja joo. eduskunta mm -hmm. myös oli, niin siinä oli pitkät pätkät leikattu anoturtiaisen puhetta, niin, joka on niinku ainoa änkyrä siellä, kyllä. joka niinku vastusti suurin piirtein. O oli totta vassareita, mutta he eivät puhuneet niin paljon. Mutta jäikö teillä mieleen, että kuka ratkaisi? keskustan natokanna? No varmaan se oli varmaan Sanna Marin myös, joka ratkaisi Eikö, se sen. Oli Aarni. <laughs> Aivan, Aarine, Ai, läin, läin, niin se oli <laughs> Arni. Aivan totta. Arni, kyllä. Arni, se oli joo, Arni tuli sanomaan, että ettei ole mitään kyllä. sellaista. Mutta hei, sen verran pitää kyllä sanoa, niin kuin, Okei, siis pää, päähenkilöiden, <laughs> päähenkilöiden puolustuksessa pitää sen verran sanoa, että mä oletan, että hehän osittain toivat siinä dokumentissa esille sen, että he eivät ole kaikki niin innostuneita siitä, että koko ajan nostetaan sitä naiseutta esiin. Ja mm -hmm. Mä, mä luulen, että tämä dokumentti ei ole niin kuin heidän näköisensä, jos he saisivat päättää. Että tämä on varmasti niin kuin dokumentin tekijöiden no, valinta mitä, tämä, tämä dokumentti tai, tai tämän fanifilmin niin tekijä niin kuin haki sillä, että kun haluttiin niin kuin sitä huulipunahallitusta, että sitä pidettiin niin, niin kuin tämmöisenä pilkkana, niin miksi hän halusi kaksi kertaa kuvata Näyttä, joo, ja kaksi mä. kertaa saada niin kuin viisikon jäsenen sanomaan, että älä kuva nyt, kun minä laitan Ei. huulipunaa miksi hän, miks hän halusi tota kaksi kanssa. kertaa niin näyttää, että, että, mikä siinä oli? Tai se, että, että, kun meni, meni ministeriaiti on saarikko, niin hän laittaa poikkeuksellisen paksusti punasta huulipunaa, että se tuo itsevarmuutta. Että miksi, mikä oli se, niin se hän, juttu. hän, mun mielestä selitti sitä jotenkin, kun häneltä kysyttiin juuri tätä, että hän haluaa mitään huulipuna hallitus, hallitukseksi, heitä sitten haukutaan ja okay. he ei halus sitä niin näyttää tai, tai tuoda ilmi. Niin dokumentaristi sanoi siinä vaan, että, että, sen takia, että hän halusi tavallaan kuvata, että he ovat koko ajan katseiden kohtaan ja kuvattavina okay. ja näin. Että hän, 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 kai oli selittänyt tätä asiaa tällä tavalla. Ja, se, ja, yksi asia minulla jäi sitä mieleen on se, että mikä minua hieman häiritsee, on häirinnyt Sanna Marinin ulkomaissa haastatteluissa ja muissa, kun hän, hän on aika voimakkaasti tuonut esille tätä misogyniaa, joka vallitsee suomalaisessa yhteiskunnassa. No sitä käsiteltiin tässäkin dokumentissa, totta kai sitä on olemassa. Mutta kun se, on, se pointti on siinä, että aina sanotaan, niin siellä sosiaalisessa mediassa, Okei, sosiaalinen media on niin täynnä kaikenlaista sontaa, että siellä on paljon, paljon muutakin sontaa kuin misogyniaa. Että tavallaan kun me ajatellaan meidän poliittista järjestelmää, missä he liikkuvat, he ovat puolueiden puheenjohtajia, he ovat ministereitä, niin mä en näe siinä niin kuin hirveästi semmoista, naisvihamielisyyttä, koska he ovat siitä järjestel sen järjestelmän kasvattaja ja naiset aika hyvin pärjää siinä järjestelmässä. Että But voi niin häiritte sen kuvan antaminen ulkomaille, että tämä meidän niin kuin poliittinen järjestelmäkin olisi jotenkin niin kuin naisvihamielinen. Ja sehän se tutkitusti ei pidä anna paikkaansa anna myöskään, niin. että miespoliitikot ja miehet saavat itse asiassa enemmän sitä vihaista palautetta somessa kuin naiset. Mutta Mutta naiset saa seksuaalista niin, se siinä on se ero. Saa taas kyllä. suoria joo, aggressiivisia uhkauksia. Ja, ja sitä ei enemmän. kannata vähätellä sitä ongelmaa, mikä. Se on, mutta kun se tähän meidän poliittiseen päätöksenteon järjestelmään. päätöksentekojärjestelmään. Vielä, mitä mä jäin, kun, kun mietin sitä, että miten, miten niitä kuvattiin, niin mun esimerkiksi koronahoidosta, niin Okei, siinä ei kerrottu, että Krista Kiuru oli siinä kohtuu isossa roolissa. Hänet pidettiin täysin sivussa. Mutta sitten toinen, mikä oli, niin siinä myös vaijettiin siitä, että, että ei se ollut ihan pelkästään niin kuin tämmöistä suitsutusta, kun edettiin. Että siinähän ei näytetty mielenosoituksia, missä kulttuuriväki kääntyi Sanna Mariinia ja vasemmistohallitusta vastaan ja sai tiettyä. Että se oli niin kuin tämmöinen... Ja niin kuin, niin kuin mä tuossa alussa sanoin, niin mun mielestä se oli täysin kritiikitön, että, että, ainoa mikä tässä nyt harmittaa, niin siis meni 9 euroa HBOlle. No maksumme. minä maksaa sinulle se 9 euroa, kun HBO-tilauksesta. Voisi kuitenkin ehdottaa, että Sauli Niinistosta tehtään samanlainen. Niin. Se vaan vaan no, Hei, puhutaan vielä loppuun säätytalosta. Toiseksi pisimmät hallitusneuvottelut historiassa. 50-luvulla on viimeksi ollut pidemmät hallitusneuvottelut. Siellä on yli seitsemän viikkoa nyt jo oltu ja ilmeisesti kohta ollaan, on, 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 on onko huomenna jo kasassa? Timo, no, nyt aletaan olla ihan siinä ja tässä. Että, että, että Eli siis torstaina huomenna. Katsotaan, katsotaan, mä uskon näin, että tässä nyt te puhutaan, mutta et nyt niin kuin Petteri Orpo tänään sanoi, että politiikka on ihmeellinen laji, että aina saattaa tulla jotain uutta. Ja niin tälläkin viikolla on noussut sellaisia asioita pöytään, mitkä tuntuu jo viime viikolla aika lailla selviltä ja ratkaistuilta. Ja saattaa olla, että joku siellä, siellä liikahtaa. Niin kuin tällä viikolla tuntuu, että, että KD on ollut se, joka on herännyt. KD on kerrankin löytänyt kynnyskysymyksen, ei, mm. ei tota viinoja, ruokakauppa. ja on herännyt, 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 herännyt tähän, mutta on, on tämä ollut tietysti pitkä, mutta täytyy muistaa se, että jos... Perussuomalaisten ja RKPn ilmastopolitiikkaa, maahanmuuttopolitiikkaa yhdistetään samaan hallitusohjelmaan, niin, niin se on vähän kuin kahta magneetin samaa napaa yrittäisi laittaa, tuota, niin, niin kyllä siinä on ollut tehtävä. ja sinäkin suomenruotsalaisena tunnet tuota RKP-mielenmaisemaa ja nyt on tullut uutisia, että siellä yli miljardilla esimerkiksi kehitysapu Rahoja leikattamassa le, yhteensä neljän vuoden, neljä vuoden ajalta, ajan. Niin, niin tota, eli, eli yli 250 miljoonaa. ei ole vielä kuitannut sitä, eli se on se, mitä ne säästää ihan viimeiseksi. Sitten ei ole kuitattu ei vielä? Ole vielä kuitattu. No mitä, sä, mitä ne aikaa nyt sitten, aika kun ne kuitatetaan? No sehän varmaan riippuu vähän sotestakin. Siitähän nyt väännetään. Sotestamattomia. Kyllä, hallitusohjelmaneuvottelut on niin, että, että mistään ei ole sovittu ennen kuin kaikesta on sovittu. Me. Näinhän se niinku Mutta. Käytännössä, käytännössä menee. Mut et pitkään me ollaan oltu siinä tilanteessa, että 95 prosenttia asioista on ratkottu. Ja, ja sitten siellä on ollut ne tietyt isompia vaikeita asioita, mutta sitten myös pieniä vaikeita asioita. Ja näiden kanssa näitä nyt viimeiset, voisi sanoa, että melkein viimeinen pari viikkoa. Ja eilenhan ne kyllä pääsi puheenjohtajapöydässä eteenpäin myös tässä kehitysapu. Kysymyksessä, mutta RKP ei ole vielä kuitannut. Kuinka että. paljon ne RKP-läiset siellä kipuilee, että puhutaan painista krokotiilien kanssa ja ei ole rakkausavioliittoja ja kaiken maailman tunteen purkauksia sieltä leiriltä myöskin tullut, niin mikä se fiilis siellä on? kai on vähän semmoinen fiilis myös, että kokoomus on jättänyt heitä vähän yksin käymään näitä taistelua ja kysytään, että miksi Petteri Orpo ei ole johtanut paremmin näitä neuvotteluja, että RKP on monessa ryhmässä sit ollut just ilmastoasioissa ja maahanmuuttokysymyksissä saanut ottaa tämän kovan taistelun niin kuin persujen kanssa, niin Mikäs no. tässä on oikein kokoomuksen linjas, ja niin, pohditaan. <tri> Varma, varmaan tässä, mä, mä nyt itse sanoisin, että, että mun mielestä tätä on, mitä nyt on sisältäpäin katsonut ja, ja talolla, niin siellä on ä, hyvä henki, siellä, siellä haetaan ratkaisuja. Ja, ja olen siitä ollut äärimmäisen tyytyväinen, että esimerkiksi vuotoja on, on ollut niin poikkeuksellisen vähän. Ehkä nyt vähän lopussa sitten on näkynyt enempi, mutta, mutta tota, mun mielestä siinä on ollut sellainen hyvä, hyvä henki. Tietysti se on näin, että, että, silloin kun siellä on ne kaksi ääripäätä, niin, niin siitähän sitä etsitään, että mikä kelpaisi toiselle ja sitten kysytään toiselta, että kelpaako tämä teille. Ja näin, näin sitä on haettu, mutta että en, en, nyt me ihan, enkä ole niissä kaikissa huoneissa ollut, missä, missä näitä keskusteluja on käyty, mutta täytyy muistaa, että, et kuiskutteluissa on aina omat tarkoitusperänsä, mitä Antunialle kuiskutellaan tai, tai, mitä johonkin toiseen suuntaan. Niin ja niillä mitä halutaan, niillä, nii, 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 nii halutaan luoda tietynlainen <laughs> niinkun, myös, myös julkinenkin kuva siitä tilanteesta. No mitä se Iltalehden pomo että hallitusneuvottelujen tämänhetkisestä tilanteesta? No mitä tietysti, niin kuin, no, nythän oli vaikea se kehitysapu. Leikkaus, mutta mun käsitin, että siellä tehdään vähän momenttisiirtoja, että se ei ole ihan niin iso mm -hmm. se Varsinainen leikkaus, koska osa rahastaan sitten siirretään Ukrainaan avustamiseen ja nyt voidaan jälkikäteen mm. selittää, että leikkasimme kehitysapua, mutta sitä siirretään myös Ukrainaan, koska Ukrainaa halutaan tota niin, niin avustaa enemmän. Et tota, totta kai se löytyy se ratkaisu ja RKP saa sitten omansa. RKP saa Vaasan vaalipiiriin mm. mittavat panostukset muun muassa akkuteollisuuteen ja varmasti saa ruotsinkielisiä aloituspaikkoja, jos vielä anna Mä Henrikssonista tulee opetusministeri, mä veikkaan että tässä maassa ruotsinkielisten opi opintopaikkojen määrä ei ole niin kuin vähenemään päin, että varmasti tulee ja sitten, turva Varmassa sitten sairaala. turvataan äh, niin ruotsi vahvojen ruotsinkielisten alueiden sairaaloiden laajapäivystykset niiltä osin, että varmasti kokoomus maksaa hintaa sitten tästä Tästä tota, sotesta pitää säästää, mutta ei niin ruotsinkielisiltä alueilta, että että varmaan sitä jo tietynlainen hinta maksetaan, että tämä koaliittio saadaan kasaan. Eikä siinä ole mitään ihmeellistä, näinhän se aina on. Että se ota... on pääministeripuolueen tehtävä hei. Ja, hei. Ja, ja hallituksen muodostajan tehtävä, ja, ja silloin, silloin tietysti näissä kysymyksissä yritetään löytää se yhteinen, yhteinen niin kuin tahto. Mutta että kyllähän kansa on äänestänyt kuitenkin tähän maahanmuutosta, ja tämä velkaantuminen halutaan taittaa, ja helppoa se ei tule olemaan, ja se tulee kyllä näkymään itse kunkin elämässä tavalla tai toisella, että kyllä, kyllä tämä tulee olemaan, olemaan niin kuin monessa mielessä haastava nelivuotiskausi ja vielä sen jälkeenkin jää tehtävä. Ja tässä ollaan sitten siinä, että, että mitä tapahtuu neljän vuoden päästä. Että, että, että onko kansa vielä sitä mieltä, mm. että vielä voidaan taloutta mm. laittaa kuntoon vai, vai mm. mitä. Tämä ei, on iso tämä, kysymys. Jos katsoo niitä työllisyys, työllisyysasioita, mitä on ollut esillä, kuitenkin niin kuin ansiosidonnaista ei pituutta leikata, mutta muuten leikataan ja porrastetaan, mitä sen järjestelmään siellä tehdään, miten leikataan erilaisia tukimuotoja, miten velvoitetaan toimeentulotukea saavat ihmiset ottamaan vastaan julkisen sektorin tarjoamaa työtä, niin mä näen, että ne on ihan pääosin hyviä toimia, joilla pyritään sen työllisyyden nostamiseen. Ja nyt niin kuin aika rohkeasti, jos ne pitää paikkansa, aika rohkeasti on otettu se suunta, että pyritään niin kuin, Miten mä, potkimaan on rumasana, mutta niin kuin kannustamaan aika aktiivisesti ihmisiä niin kuin työelämään, ne, ketkä eivät siellä vielä ole, mutta siitähän jo, jo johto, väistämätön johtoseuraus on, että neljän vuoden päästä se on sitten taas demarihallitus. Että kyllä varmaan oppositiota osaa hyödyntää tämän, tämän, nyt neljän vuoden aikana sen, että kuinka, kuinka, nyt työttömiä taas kyykyytetään. Mutta silloin demareilla pitää olla mielessä, että silloin rahaa ei ole. Siis, ja tämähän ei tarkoita sitä, että se seuraava hallitus, jossa on demarihallitus, purkaisi nämä, mitä tämä hallitus tekee, vaan ottaa iloisena vastaan sen, että työllisyys on kasvanut, mutta kääntää sen niin päin, että kuitenkin ihmisiä on kyykytetty ja hakee vaalivoittoa. Se, se, vaantii, se vaantii vielä sillä seuraavallakin nelivuotiskaudella niin, niin, toimenpiteitä, että siellä ei niin kuin oikeasti niin kuin hanaa ei voi kääntää takaisin velkaantumisen suuntaan kerran. Se velkaantuminen ei ole vielä, vielä tota, taittunut siinä vaiheessa. Että, mm. et, et kyllä tämä niin kuin, tässä oikeasti on niin kuin tehtävää, että, et miten, miten eteenpäin päästään. Hermoiset ajato ajat on ees. Niin, mitä sä luulet, että se neljä vuotta niin menee? Että pysyykö tämä hallitus kasassa, jos tulee jotain ylläreitä EU-sta, tulee mm -hmm. jotain vaatimuksia, että pitäisi maksaa vähän sinne ja muuta? No mä oon että... ollut 16 vuotta eduskunnassa Joo, ja, joka kaudelle, aina tulee ja, ja joka kaudelle on tullut ylläreitä ja aivan varmasti tulee tällekin kaudelle. Tulee helppoja, tulee vaikeita ylläreitä, voi tulla tosi, tosi niin kuin kinkkisiäkin paikkoja ja kyllähän siinä sitten niin punnitaan Punnitaan paljon sitä, että mikä on puoluejohtajien niin kuin, asema omassa puolueessaan, miten kokoomus pysyy yhtenäisenä, miten perussuomalaiset pysyy yhtenäisenä. En uskalla mennä sanomaan sitä, että, että, että mikä asia olisi sellainen, että, että rivit lähtisivät hajoamaan enempi. Sellaisekin on mahdollista, että, että, että jos tätä mennyttä kautta katsotaan, niin kukaan ei osannut koronaa aavistaa eikä, eikä, eikä Putinin Ehtä. hyökkäyssotaa ja, ja edellisessä tuli omat juttunsa ja varmasti tulee tällekin kaudelle ja siksi nyt on hirveän tärkeää, että myös sitä yhtenäisyyttä löytyisi. löytyisi. Niin, onko teillä tulos jotkut juhlat, joku vetäytyminen, missä kaikki... No mä en Se... tiedä, sen... mä, en itse, itse sellais... mä en itse sellaisia. Mä näen niin enempi tärkeäksi sen, että et, et ymmärretään, että nyt ollaan tehty yhdessä työtä. Ei ole KD-voittoja tai RKP-voittoja, ei ole kokoomuksen voittoja tai perussuomalaisten voittoja, vaan on yhteinen hallitusohjelma. Ja tähän mun mielestä niin kun meidän pitää enempikin panoksia laittaa. No niin. Ja tähän on hyvä lopettaa tämä keskustelu. Kiitokset teille. Me odottelemaan, että olisiko se hallitus sitten huomenna kasassa tai ainakin ensi viikolla, jolloin nähdään taas Sanna Ukkola parissa, niin toivon mukaan hallitus on kasassa. Kiitos. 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 Kiitos.